No niin, morjesta vaan ja tervetuloa seuraavaan videoon. Puhuin tuossa striimissä parin katsojan kanssa ja tuli puheeksi, että aika harva osaa käyttää taskulampuja. Mä kuulen sen tosi usein, että porukka sanoo, että miten taskulampuja käytetään tai mihin se pitäisi käyttää. Mä en käytä ikinä taskulampuja, koska mä en osaa käyttää niitä. Ja tää video on just sulle, joka ei osaa käyttää taskulampuja. Koska mä tuun tässä videossa selittämään sen, mitä näillä addonilla tekee ja miten ne ero toisistaan, mitä kannattaa käyttää. Ja mä tuun näyttämään erilaisia tekniikoita, missä tilanteessa sä voit käyttää, miten taskulamppuseivit ajoitetaan ja missä tilanteessa ylipäätään voit käyttää taskulamppua. Mennään ensimmäistä taskulamppuseiveihin, mikä on varmasti semmoinen, mikä on kaikista hyödyllisin, mitä taskulampulla voi tehdä. Ja taskulamppuseivi on kaikki kaikessa ajoituksen kanssa. Ajoitus on kaikista tärkeä juttu. Se on niin pienistä kiinni, se on ihan millisekunneista kiinni, että sä vedät sen pienen virheen siihen ja se epäonnistuu. No missä kohtaa se save pitää tehdä? Kun killer nostaa survin, siinä on kaksi vaihetta. Ensimmäisenä tulee se, kun se nostaa sen vyötärölle, ja seuraavaksi se nostaa sen olkapäälle. Jos sä vedät sen siinä vyötärön kohdalla, se on ihan liian aikaisin. Se tarvii laittaa se save siinä kohtaa, kun se menee siihen olkapäälle. Ja jos se vetää liian myöhään, killer kerkiää väistämään sen. Se on ihan millisekunnista kiinni siinä välissä, kun se on siinä lantion ja olkapään välissä. Sä rupeet vetämään sitä flashlightia naamaan, niin sit se napsahtaa. Ja tässä kohtaa sä näet sen ajoituksen hidastettuna, miten se kuuluu tehdä. No, katsotaan, ja sä voit käyttää taskulamppua Chasen aikana. Tässä kohtaa sä näet, kun killer rikkoo palettia, se on ihan varma blindi, niin siinä aikana sä saat juostua seuraavalle loopille helposti, kun se on blindattuna. Se toimii varsinkin hyvin paikoissa, missä ei välttämättä ole sitä lähintä palettia ihan näin vieressä kuin tässä videolla. Mutta mä en suosittele tekemään tätä ilman Iron Billia, paitsi jos et sä ole injured, niin sit sä voit tehdä sitä, mutta jos sä oot injured, niin älä tee sitä, jos ei sulla Iron Billia, koska killeri kuulee niin hyvin, mihin sä meet. Kuulee askeleetkin tosi hyvin. Mä suosittelen melkein kyllä kävelemään, ellei se ole ihan varma, missä on seuraava paletti. Sä kerkeet juoksee sinne. Joka paletilla sitä ei kannata käyttää. Esimerkiksi tässä kohtaa, kun jos mä en ole ihan varma, missä on seuraava paletti, niin mä käytän sen. Ja jos mulla olisi nyt ollut Quick and Quiet, niin killeri ei olisi todellakaan tiennyt, minne mä menin. Siihen vielä Dance With Me kylkeen, niin ei olisi nähnyt, minne mä olisin yhtään mennyt. Tietyissä tilanteissa se on tosi kannattavaa käyttää se paletilla laindaaminen. En suosittele käyttää joka. Ja seuraavaksi me katsotaan ikkuna laindaus. Kun sä valttaat ikkunan, ja jos killeri valttaa perässä, samalla lailla kuin paletin kanssa, se on varma blindi. Killerillä on animaatio kesken, se ei pysty tekemään mitään. Se antaa sulle sen hetken aikaa, kun killeri on blindattuna. Esimerkiksi juosta seuraavalle loopille tai ottaa se ikkuna uudestaan. Ja sä voit sen jälkeen yrittää mennä esimerkiksi säkillä sitä on hyvä käyttää. Sä pystyt menee siitä sen paletille, sä voit ehkä window-tekkaa sen ikkunan sen jälkeen. Ja sitä on ihan järkevä käyttää. Ei kannata tosiaan ihan joka ikkunalla yrittää. Musta tuntuu, että se on toisille killerille helpompi tehdä kuin toisille. Esimerkiksi Demogorgonille se on mun mielestä vähän hankala blindaa, kun sulla on niin outo se ikkuna-animaatio. Mut esimerkiksi puppaa ja peliä vastaan se on tosi helppo tehdä. Tässä mä näytän teille, mitä sä voit chain blindaa. Blindi-animaatio loppuu killerillä. Sä voit jatkaa sen blindaamista niin, että se chainaa. Se ei ikinä loppu se blindi. Sä voisit periaatteessa tehdä sitä vaikka koko päivän siinä, jos sulla riittäisi akku sun flashlightissa ja killeri ei tajua kattoo ylöspäin. Niin sä voisit chainaa sun blindeja. Se onnistuu varsinkin, jos sulla on Iron Billi, jos sä blindaa paletilla, niin sen jälkeen se on helppo tää chain blindi siihen perään. Niin sä saat vielä sen extra distancen siihen. Seuraavaksi puhun tuosta sijoituksesta, että missä kohtaa sun kannattaa olla sitä saveä varten. Totta kai on aina paras olla se, että jos sä pääset tulee ottaa sen edestä, mut suurin osa tilanteista tulee olemaan se, että sä jahtaat esimerkiksi killeriä takapäin, kun se jahtaa toista turvia, ja se downautuu niin, että killer on selkä sua vasten. Onko siitä mahdollista saada saveä?
No, se riippuu ihan siitä tilanteesta, että kuinka kaukana sä oot siitä hetkestä, kun se nostaa. Tässä videolla sä näet nytten ilman sprintburstia sen tilanteen, että kun sä yrität ottaa sen savein juosten sen killerin selän takaa siihen eteen. Se ei ole mitenkään helppo tehdä siitä, että jos ei sulla ole sprintburstia tai palaset landingia tai dead hardia, millä sä saat sen extra distancen siihen. Mutta jos sä oot tarpeeksi lähellä, niin se voi onnistua. Sprintburstin kanssa se on totta kai paljon helpompi. Ja kuten tässä näet, sulla voi olla distance paljon pidempi. Ja se voi ottaa huomattavasti kauempaakin, että jos sä oot niin kuin... Tässä mä otin tosi paljon askeleen taaksepäin, koska flashlight save on oikeasti helppo ottaa, jos sä oot vähän kauempana killerista. Jos sä oot tosi lähellä, niin se on vaikeampi saada. Jos sä oot tietenkin liian kaukana, niin se ei myöskään ole mahdollista. Mutta sprintburstia auttaa saamaan sen tarvittain distance, niin sen takia mä tykkään käyttää tosi paljon sprintburstia, jos mä menen flashlight saveille. Lokerikkosaveit on myös ihan älyttömän hyvä tapa saada flashlight saveja. Sen takia, että killeri on feisaa vaan yhteen suuntaan, sillä ei mitään muuta chanssia feisaa, kun sitä lokerikkoa vasten, se on varma save. Mutta lokerikko save ei onnistu joka lokerikolla. Se onnistuu parhaiten näissä, missä kaappi on seinän päädyssä. Ja tässä näkee muutaman esimerkin siitä, kuinka se tehdään. Kun se kaappi menee kiinni, niin sä aloitat tekemään sitä flashlightia. Elikkä kun killeri ottaa kaapista ja lyö ton kaapin oven kiinni, niin sit laitat saman tien flashlightin, niin se ihan varma onnistuminen. Sillä pystyy tekemään helppoja jukeja sillä vaikka, että sanot kaverille sitä, jos se meinaa jäädä, että juoksen nopea tuonne kaappiin, niin saat ihan varman savein siitä, se ei voi väistää sitä millään. Ja puhutaan seuraavaksi vähän, mitä näillä on eroa sillä, että onko se keltainen, vihreä vai liila, ja mitä addrytä kannattaa käyttää. Keltainen on tosiaan 8 sekuntia, ja siinä ei ole mitään muuta lisää. Vihreässä on se 8 sekunnin käyttö. Se menee vähän hitaammin se batteri. En osaa sanoa tarkkaan aikaa, paljon hitaammin se menee. Ja sit siinä on vähän parempi tarkkuus. Ja sit on utility fast light, mikä on se liila. Siinä on 12 sekuntia käyttöä ja siinä on vähän reduced accuracy. En oo huomannut itse mitään eroa, ja se on niin pieniä eroja noissa niin kun flashlightien noissa kaikissa oikeastaan addon jutuissa sun muissa, niin se on niin pienet ne erot, että sen takia ne suurin osa niistä addoneista on ihan roskaa. Ja se mikä tässä tekee taas hyvän on se, että siinä on hirveen iso käyttöaika, se on se 12 sekuntia, ja se, että siinä on tosiaan pidempi aika se brightness ja blindness duration. Ja puhutaan vähän noista addoneista, mitä kannattaa käyttää. Oddpulppi. Mä käytän sitä tosi harvoin. Ihan sikaharvoin. Siinä on se lähinnä sitä tremendously increased blindness duration on hyvä totta kai, mutta se, että siinä on slightly increased flashlight battery consumption, mä en tykkää siitä. Ja se on oikeesti, se on hirveen kallis addoni käyttää, ja mä tykkään enemmän käytän sitä mieluummin vaikka high-end sapphire lenssiä, mikä tuo siis kaikkea, se tuo siihen sitä niin kun isompi, se beami on isompi näin, ja se on niin kun se on kirkkaampi ja se kestää pidempään se blindessi. Se on hyvä. Eniten käytetty addon, mikä mulla on, intense halogeeni. Battereiden lisä, meidän battereihin kohta. Ja se on se, että se increases the beams visual brightness ja increases the blindness duration. Ja se stackkää. Tosi hyvä addoni. Ja parhaat on batterit. Aina batterit kaikin ylitti. Jos saat batterita, kerää batterita niin paljon saat kuvaa mahdollista. Mä itse hamstraan batterita aina. Ruskea tuo 2 sekuntia, keltainen tuo 4 ja vihreä tuo 6 sekuntia lisää käyttöön. Lensseistä sen verran, että lenssejäkin voi käyttää näitä pienempiä. Tää on ihan ok tää fokuslenssi, mut mä en itse käytä wide lenssiä, koska se on moderately widens the flashlight beam ja slightly decreases the range of the flashlight beam. Edelleen nää kaikki näissä on tosi pieniä ne, miten, niin kuin ne mihin ne oikeesti vaikuttaa, mut mä käytän tosi harvoin itse wide lenssiä. Et joskus käytän fokuslenssiä, mutta edelleen mä mieluummin käyttäisin battereita aina. Jos saat tuplapatterit, se on paras. Toinen on low amp filamentti. Siinä on toi moderately decreases flashlight battery consumption. Se pidetään sitä taskulampun käyttöaikaa. Se on hyvä addoni. Rubber grippi on kans mitä mä käytän. Mä en oo ihan hirveetä eroa sinne huomannut, mut kyllä musta tuntuu, että mä jotenkin sen osa saa niinku, se menee paljon helpommin siihen. Niin varsinkin noissa niinku paletti blindeissa ja ikkunablindeissa. Aika vähän tulee näitä muita käytettyä, että esimerkiksi niin kuin Tiro Optic, mä en oikeastaan käytä sitä melkeinpä ikinä, vaikka se on niin kuin käytännössä sama kuin Intense Halogeeni, mutta aika harvoin tulee käytettyä. Ja Power Pulp on kans semmonen, niin kuin, että niitä vaan tulee vähän harvemmin käytettyä, että
huomattavasti parhaimmat Androidit on patterit. Siis pattereita niin paljon kuin saat. Ja jos jotain vähän parempia haluat käyttää, niin Intense Halogeneja ja High-End Sapphire Lensejä. Mut muita en suosittele oikeastaan käyttää. Kiitos kun katsoit mun kuideni taskulamppuihin. Kiitos Maikin Koljetti ja Kettu, kun tulitte mun kanssa vähän kuvaamaan noita matskuja. Kotio harjoittelee taskulampun käyttöä. Moikka.